No niin, tervepä terve. Se on Atuska täällä taas pitkästä aikaa. Tänään vuorossa Farming Simulator 2015 Olkiluoto-mappi. Mä en tiedä, mulla vaan teki mieli ruveta pelaa FS15 ja muistelin, että täällä on hyviä Suomi-mappeja ja tämmöstä. Ja niin ajattelin, että pelataan Olkiluotoa vaikka tällä kertaa ja rahaa mulla nyt on tuon verran, koska mulla on vielä puolet koneistakin ostamatta ja tälle ja sitten mä ajattelin, että niin pitää nyt säilyttää vähän rahaa, että niin saadaan elukat hommattua, mutta ennen kuin me hommataan elukat, niin meillä pitää olla tietenkin ruokaa niille. Jotenka niin ruvetaan nyt heti ensimmäisenä rehun tekoon. Ja miksen tuo webbikamera lagittaa niin paljon? Ihan sama. Ensinnäkin meillä on täällä New Holland T675 niittokoneiden kanssa valmiina lähtöön. Sitten meillä on täällä Deutsia, Paala ja Eesä valmiina sekin lähtöön tässä. Suurkantti Paalain Kronepik. Sitten on toinen Deutsi. Mikähän tämä nyt oli? Oottako freimit tippuu? 4.71 DX on Käärien kanssa. Sitten on 805 Vallu Karhottimen kanssa. Mutta joo, heti ensimmäisenä hypätään nykkeriin ja lähdetään niittämään. Toivottavasti äänet ei ole liian kauheat koneissa. Joo. Mutta joo, mulla ei taaskaan vähän aikaa tullut. Teihän mä se yhden pubki-info. Niin mitä kanavalla tapahtuu ja tälleen tein sen videon, mutta muutenpa nyt ei oo taaskaan kerennyt. Ja mä täällä lähti nyt uimassa käymään ja mä en jaksanut lähteä, niin ajattelin, että mitenpä tässä paremmin aikaa kuluttamaan kuin videon teossa. Mutta joo, elikäs Olkiluoto, monille varmasti tuttu, tai sitten ei, niille jotka on aloittanut vasta FS17 parissa. Mutta joo, vielä rahaa onkin reilusti kuin puolet koneesta ja elukatkin vielä ostamatta. Ei se niin justiissa. Katsotaanko tästä pellosta. Workeri niittelee ja sitten itse ruvetaan karhottamaan. Sitten kun on karhotettu, niin ruvetaan palaamaan loogisesti. Ei ole onneksi turhaa isoja pelkoja. Ei kauaa mene. Hellettä on kyllä piisannut ihan tarpeeksi, minäkin viihdyn paremmin sisällä kuin ulkona. En tiedä, mä en oo semmonen helteystävä. Mä oon ite enemmän talvi-ihmisiä. Mä niin tykkään talvesta. En tiedä, talvella on tietenkin vähän rauhallisempaa noiden töittenkin kanssa. Ja minnekin pitäis varmaan viikon sisään aloitella. Ja muuten voisikin jo aloittaa, mutta kun mulla on sekuliviljana, eli ohoraa, kauraa ja vehenää sekaisin melkein joka pellolla, niin
muut olisikin jo silleen, että pystyisi uimaan, mutta vehenä ei ole vielä aivan valmista. Tai no valmiiksihan mä en päästäkään, viheriänähän mä puin. Tai silleen, että vielä osittain viheriä, koska kaikki menee litistykseen. Siemenviljat odotaan, että tulee valmiiksi asti, mutta maanantaina olisi kuivaa, mutta laakkuutkin. Meppuun pitää kattilaa pistää paikalleen ja uusittiin kattilaa siihen ja kuivaamot alkoot, koska kuivaamot, meillä on kaksi kuivaamoa ja ne on molemmat kuuden talon yhteisiä, että niin tota porukalla pistetään talakoilla aina kunnon tonne ja syksyllä sitten talakoilla myös siivottaan paikat ja tälleen. Ja jos porukka käyttää niinku talvella tai kesällä omalla ajallaan, niin kuin meikäläinen lajittelut hoiti kuivaamolla, niin siivottaa omaa tieläkemmä. Tota, mukava sitten kaikkien muidenkin mennä sinne. Olin unohtanut, että tämä Matti tuottaa frame. No, ei tuo nyt pelaamista haittaa. Toivottavasti ei videolla kovin pahasti mene. No tosiaan nyt toistaiseksi ainakin lopettanut näiden introjen käytöt. Pärjää hyvin viimeinkin nyt jonkun aikaa ainakin. Tai kunnes mä saan suunniteltua vähän paremman intron. Mun intro on se Atuska pelaa ja mun kanavan nimi ei ole enää Atuska pelaa, vaan pelkkä Atuska. Eli se pitäisi tehdä lähestulkoon täysin uusiksi. Siipirikko niittokone. Ja tälläkin kerkiä näillä peltopaan. Kovan notkia myyskyni. Mukava tehdä. No mitenkäs muitten kesää on mennyt? Kesälomaakaan enää aivan kauheasti ole. Tietenkään. Toivottavasti nämä nyt jonkun aikaa porukkaa ainakin kelepuuttaa näitä videoita. Ja mulla on nyt taas joku ongelma vaihteeksi 17 sesa, niin se toimii, mutta se oli vähän jotenkin joku modi tietenkin rikkoo tai jotakin. Pitäis käydä taas ne modit läpi. Ja niin tota modit käydä läpi ja sitten miten asentaa taas vaihteeksi uusiksi. Mutta ajattelin, että näin kun Farming Simulator 19 lähestyy, mäkin olen jo se ennakkotilannut, ja ajattelin, että palataanpa vaihteeksi tänne 15 pariin, että paljonko sitä tulee muutosta verrattuna esimerkiksi tähän 15. Mitinköhän tänne tuonne paljon tästä pihan kautta? En muista. Siitä on niin kauan kuin viimeksi tää pelannut. Tästä kai sitä pääs. Esimä on. Mistä tänne? Siinä on oja, mutta pääseehän tuosta. Ja se varmaan kun lähdetään kiertämään tätä peltua, niin löytyy se rumpukin. Jos ei muuta, niin pitää ajaa vähän maata tuohon rumpukseen. Kuinka muu.
Jaa, täällähän tämä rumpu olikin. No, onkin hyvä, että se on täällä, ettei tarvitse tuon pihan poikki kulkia. Tietysti taas tuo aurinko paistaa tuosta, vaikka onkin tuo imennysverho, mutta sen läpiikin näyttää paistavan melko kirkkaasti. Valaisee tuota mun naamaa niin mahtavasti. Sapapa tuu. Se oli nämä hyvät ruohotekstuurit. Itse tykkään ainakin. En tiedä teistä muista, mutta minä en. Kurkkua koetaan taas tää puhuminen. Varsinkin tällä helteellä. Sitten tietysti pätkii tuon webbikonkirjointi. Äsken varmaan sekin investoi ja uuteen. Jossain vaiheessa vähän parempi laatusta. Mennään nyt sillä mitä on. Pääsiäs, että mä edes yritän koettaa saa teille materiaalia ulos. Tää varmaan tuohon FPS-trappiinkin vaikuttaa vähän, kun mulla on ultralla kaikki. Tai very high, mikä se tässä pelissä on liittyvä, niin kaikki grafiita vielä näette. Varmaan sekin vähän osittain vaikuttanee. Tuo frame droppii vielä kun kumpaa samaan aikaan. Tulee nyt autotraktorille. Tuo kun se hakkee sen pellon niin hirviä frame drop, eli jää FPS:ään puottaa, mutta hypätäänpä nyt tänne Valmettiin. Tässä voi olla vähän äänet kovaat, mutta koitetaan estää nyt karhotukseen ajan. Aivan kauhia. Oo. Ärsyttää tuo aurinko. Mä en oo noin kalpia mitä videolla näyttää. Tai ehkä onkin. Mistä sitä tiedät? Niillä kortteilla mitkä on jaettu. LHV-Kling 600 Flex. Tämähän saa sinne etulostulaiten mallina kiinni, mutta että on paha yhdelle raktorille vielä kans tekemistä, kun ottaa perää mallisen. Pystän noitten kahden niittokoneen, elikkä etu- ja takaa niittokoneen
verran saa, mutta ei ole yhteen kartoissa. Ei ole aivan yhtä leviä kuin joku kunnon karhotin, mutta tämä on sitten piisanneet. Kerrallaan viikkopuitteisiin ja mylläysprakka alkaa, siis että se eilen kävi hakemassa propionihapo säilyntää varten ja tuhan litraa sitä ja niin viimeiset vielä miten yllättyä, niin sitä jees. Jaa jaa. Mitäs muutuksa olisi? Vaakasiilo pitäis siivota valmiiksi. Uudet muovit osittain laittaa seinille ja sitten sieltä pitäis ruuhit poistaa. Se on eessä. Pitäis pari kävelytasua poistaa, kun ne kiohdeensa ettei pääse kolokeen, niin sitä ei liian sitten kunnolla. Tullut kolokeen hyvin ja hyvät hapot, niin se säilyy kyllä hyvin. Kuitenkin, vaikka on ollut näin kovat helteet koko kesän ja siilon auki, niin ei ole pitkään lämmennyt. Kuitenkään hyvin. Voisi sanoa melkein, että onnistuneesti. Onnistui muuten viikolla viime vuonna, mutta vähän vaan oli just siellä kävelytasojen ja sen ruuvin alla, mihin ei polota niin päässyt, niin siinä oli vähän huono, mutta täältä muuten. Etukurmoja taas paikalle, että se pääsee taas polokon. Ei laata siinä osaa muilla rattoreilla mahu peräilleen. Kuivaa paskaakin pitäisi ruveta ajan patteria. Sitä varten pitäisi tehdä maakärryyn pikku lisää laajat vaikka maneerista toistaiseksi. Jos löytyisi joku vanha tuppi tai joku tämmöinen, mistä saisi ne pelkät laijat, niin tekisin niistä, mutta kun ei oo, niin tehdään vaikka laneerista. Ja sitten laitan sitä aijia ja sitten pitäis laittaa tuo akseli tuohon kuivalannan levityskärryyn ja siitä viime syksynä taittu se akseli, mikä on kireinyt jossain välissä korjaamaan, niin sekin pitäis vielä tehdään joku levitykset alkaa, siis levitykset. Tätä tekemistä piisaa, että voitte vähän olettaa tästäkin selityksestä, että videoita ei varmaankaan tuu ihan heti tulemaan kovin paljon, että ehkä joitakin silloin tällöin, mutta ei ainakaan hirviästi. Kuitenkin tässä homma itsellä piissaa. Mitä tulee sitten kun tulee, että se on aika turhaa kysyä, että milloin video, milloin striimi, milloin. Tässä on turhaa kysyä, mitä tulee sitten kun on tullakseen. Ja te, jotka ette sitä pukkivideoa ole kahtonut, minkä mä niin julkaisin viimeksi, niin teillekin tiedoksi vaan ihan näin, että mulla on tässä nyt tämän uuden koneen jälkeen vähän ongelmia, että striimauksen kanssa, että se on just sitä ongelmaa, että kun mä painan, että aloita striimi tai go live, ja siinä nyt lukkeekaan. Mä nyt kokeilin viimeisin kahdella eli eri striimausohjelmalla, ei ollut mitään vaikutusta siinäkään, mutta niin, aina kun mä painan sen, niin sen 2 minuuttia
vitriini toimii ja sitten kaatuu netti. Ja mitkään ei toimi sen jälkeen, niin kun se ei saa yhdistää uudestaan siihen nettiin, niin kun mä käynnistän tietokoneen uudestaan. Ja sitten se taas voi toimia sen 2 minuuttia ja tälleen, että siitä syystä ei niinku nuo striimit on noita mitä on ollut, eli näitä 2 minuutin pätkiä ja tälleen, ja sitten siksi mä niitä nyt en ole ruvennut tekemään. Että on mitä on, mutta näillä mennään. Ja pitäis muuta mulla olisi kerrottavaa. Sehän, tässähän lähenee vähitellen taas koneagriakin Läsnässä. Voin vielä tarkistaa sen tuohon, mä alat editoin, mutta sen päivämäärän tuohon takia, mitä te tiedätte sen, mutta mä nyt kuitenkin laitan sen päivämäärät, ja näillä näkymin mä oon siellä itekin. Päivämäärää en vielä tiedä, mutta kuitenkin tulen olemaan siellä. Nyt voi nähdä siellä, jos sattuu samana päivänä. Mä vielä voin ottaa Instagramiin ehkä ilmoittaa päivämäärää paremmin sitten, kun tiedän itse paremmin. Niin huono näiden päivämäärin kanssa siinä mielessä, koska mä en voi tietää omia menoja siihen niin kauas, että ei osaa oikein luvata, että onko menossa miten ja milloin. Kerta tuottu koneakkari on Jyväskylässä, niin yleensä mä siellä on ruukannut käydä, jos mulla ei mitään esteitä tule. Jos vei näin hauen kuntoon, mitä ei ole sinne. Kiivalluu, vaikka mitään ei tee. Tuuletin puhaltaa, kun toi on vieressä, ei auta mitään. Tulee vähän nyt mukava tuulen virkkeen, mutta eikä se tähän kuumuuteen auta. Minun mielestä liian kuuma. Onkohan se nyt just eilen? Olisiko ollut? No, eilen. Niin 3 kilometrin päässä satoo vettä, mutta ei tää. Mitä mua otti päähän? No se tän kauimmat pellot sai vähän ajattaa, mutta sieltä sitä vähän tänne kipuilla. Katsotaan, että ei kyllä paljon. Koska mulla on nyt tässä kotona kiinni niin hyvällä mallilla ohorakin, että jos kaikki menee hyvin, niin saa semmoista 6 tonnin hehtaarisatua saa puida siitä, mutta jos se lakkoon menee, niin kyllä ottaa päähän. Kaura samoin puhas. Kaura nimenomaan ja ohora, mutta no se kuulee saa. Niistä ei oikein vielä tiiä. Vaan se vähän raskaampaa, kun siellä on melko paljon vehenää se asunto. Kuitenkin. Tämä on niinku... Sitä niin kauan, kun mä oon pelannut viittopoista. Tännekin on julkaistu niin paljon hyviä uusia Suomi-modeja ja tämmösiä, että tämähän on ihan mukava pelätellä tätäkin vaihteeksi. Saattaa olla puintia, todennäköisesti paskan levitystä paalin kerrasta. Tää ikinä se keksimään, koska sä 15 ei oo sitä seasonsia, niin tää pitää totta vähän sekaisin tehdä, mitä sattuu. Saattaa olla kylvyä, saattaa olla äestystä, saattaa olla puintia, kyntöä, paskan levitystä.
mä en tiedä, laittakaa kommentteihin, mitä te haluaisitte nähdä, niin mä sitten puntaroin, että mikä on hyvää hommaa. Ja sanokaa nyt mielipiteenne, että sitä 15kin, että mitä mieltä te olette näin 4 vuoden jälkeen. 4 vuottahan tämäkin peli on ollut jo saatavilla. Että palaus on hirveän nopeaa tuolla suurtankin paalalla, kun ei tarvitse kuin aijaa. Aina vaan menemään eteenpäin. Ei tarvitse aina pysähtyä odottaa tapaali. Tuo verkkari, kun tässä viimeisessä pyörityksessä pitää aina käyttää niin paljon aikaa siinä kääntymisessä. Tuo on kyllä kätevä. Tietyissä hommissa on tosi hyvä. Mielestäni melko paljon paaleja tulee. Mikä on varmaa, tai mikä ei ole yhtä varmaa kuin epävarmaa. Ja saakaa yöllä tekee nää videot, joita on aurinko paistossa. Tässä on nimenomaan tähän kelloaikaan näin. 6 ja 9 välillä paistaa tuosta ikkunasta. Ikäänästi tuo aurinko. Huonoin aika tehdä videoa, mutta oli aikaa. Sitten 8 minuuttia nyt tehnyt aika lailla. Mennyt. Ei kuulosta kovin paljon, mutta se on tää pelissä mennyt. Kappas leivää täytyy. Nyssä. Se jäi ihan vaan siihen ettei se kone. Meillä on niinku omasta.
heittää toiseen kertaan, että sun ei tarvitse sen laittaa. Se on tässä raptorissa vähän kovat äänet, mutta pitää koittaa, jos se liian kovalta kuulostaa, niin vähän vaikka editoida, jos on vastuus. Osaankohan mä en näis editoida. Ei, katso sen näkee sitten. Mitä sä teet? No missä? Mä jo yksiä pyörii ympärä. Jee, mä sain jää raptorilla. No et vittu saa. Sojaa saa kiinni. Rakasta näitä mörkkereitä. Not. God damn. Paljon näin vilikku tämän takkaa kyllä. Vähän tähän, että se on taas päin ojia. Lukkojerta. Vielä asfaltilla mun renkaita kuluttaa, jumalauta. Sieltä saa potkut tuosta hyvästä. Tai ostaa mulle uudet renkaat. Tästä tehdään yksi pelto kerralla, että ajetaan ensin molemmat koneet, tai molemmat deutsit. Ja, elikkä molemmat koneet, paala ja kääri, ajetaan tuonne pellon laittaa, sitten paalattaa se, jätetään pellon laittaan, käärittää se. Ja sitten niin lähdetään seuraavalle pellolle. Elikkä tässä on meidän suunnitelma. Ei tarvi hinkata edes takaa sitten tää väliä kovin monta kertaa. Tehnyt tämän videon nyt silleen, että mun ei tarvitsisi pätkiä tätä kovin paljon, mitkä mä oon koittanut koko ajan puhua ja tälleen, että mä oon vähän laiskanlainen nykyään editoimaan. Tämä on vaikka tähän parkkiin. Tämä pujottelu.
pysähdyssä. Joits. Toinen Deutsch. Frame droppi. Kukahan tuonne päin, niin tää on myös leiltä. Vähän jaustettu penkki. Ja hytti. Tympi on mutkainen tie kyllä. Se on tää Deutsi, mut mun kyllä on tehokkain traktori. 164 hevosvoimaa. Tää ei mitään isua oo. Mikä on tämä lagi? Yksi premi tunnissa. Nyt tapahtuu jotain kummallista. Heti kun mä sammutan paalaimen, niin se lopetetaan. Sitten kun mä rupin paalaa, se aloittaa. Joo. Okei, neuvotaan vaihtaa ainakin paalainsysteemiitä. Ikävä kyllä. Mutta nyt kävi näin tuo myyään. Mitäs, minkälainen paalain me laitetaan? Tai siinä Klaas, Kuhni, John Deere, Krone, McHaleyä, Orkkelia, Velgeriä. Ehkä tuo Mäkkäri Fusion 2 käy. Käympä nopeaa hakemassa se. Katsotaan pätkäsen tämän. Palataanpa sitten kun ollaan takaisin täällä. No niin, nyt ollaan. Mä ajattelin, että kun tullaan kerta täältä kaupalta päin, niin se on sama aloittaa tästä pellosta. Ja mä pari metriä vetäisin tuossa, että testasin, että kaikki toimii hyvin. Ja nyt tuolta jeettää. Mikä McHale Fusion 2 yhdistelmäpaale. Mikä harmi, kun ei pysty tekemään noita kanttipaaleja, mutta... No, mennään tällä. Hyvää modi.
Olisin ehkä halunnut tehdä kanttipaaleja, mutta kertaa ei halua toimia, niin ei halua toimia. Mutta ainakin mahtuu videolle rehuntekoa, kun ei tarvitse kääriä erikseen. Otetaan vasta tällä lajilla paalikyydistä, se ei ole päisteessä edessä. Tänään on tulee ihan hyvää farmingia. Itse tykkään ainakin. Ja paljon aikanaan tätä pelaasinkin. Harmi kun ei ole Steamin versio, niin ei tiedä montako tuntia on pelannut, mutta paljon. Vähintään yhtä paljon, ellei enemmänkin kuin 17. Ja 17 on kuitenkin yli 2000 tuntia vetänyt. Että veikkauksia montako paalia tulee. Mä veikkaan tähän mä veikkaisin tältä pellolta. Kakstoista veikkais. Kolmas minuus. Voi heittää ihan häräänpyllyä koko veikkaus, mutta onpahan joku veikkaus. Ei mä veikkaan 15. Sehän näkee tuosta alapuolelta sitten sen kokonaismäärän loppuisessaan. Kyllä se 12 lähempänä kuin 15. Onpahan joku veikkaus heille. Tuolle ettei tule edes 10. Ei varmaan tulekaan edes 10. Minusta ihan hyvän näköinen yhdistelmä.
Aamalin teokset, mitä itse oon ajanut, niin oikeasti hyviä. Tiukempi käännös. Olis pitänyt lannottaa ensin nurin, jos voin tulla paremmin. Sehän on ihan niinku tämä kesä, että tosi huonot heinät ollut. Ainakin eka sato oli. Kakkonen voi olla parempi. Ainakin. Meni kyllä minun veikkaukset aivan päin härän perisettä. Se edes kymmenneen, mutta 7. Turhan kovat odotukset oli kyllä, kun 15 haluaa. Voi ehkä näiltä kahdelta pelut tulla yhteensä se 15. Siis sitähän mä tarkoitin silloin aluksi niihän se on. Eiks se? Kukka ei kuulu mitä mä aiemmin sanon. Hyvä. Joo, 7. Sitten vielä se toinen pelko. Pasimista taas teille katsottamaan vähäksi aikaa. Ilmasta. Jaa, ei se avua. Anna vauhissa edes avua. Vielä pienempi peltu tai kyllä jos päästään sinne 12 yhteistuloksessa. Sitä pitäisi 5 paalia tulla tästä. Mä oon tyytyväinen. Kaikki mitä tulee sen yli, niin se on vaan plussaa. Plussää! Se on
melkein puoli tonnetta, niin varmaan tuleekin. Tai jos saadaan tästä pelolta 5 paalia, niin mä oon tyytyväinen. Kertokaa mulle toki justiinsa, että mitä zoomimappeja 15 te haluaisitte nähdä. Mitä näitä nyt on? Pientilaa, Profinia, Teerivuortalaa ja Kangasta. Mitä näitä nyt on? En muista enää kaikkia. Kertokaa mitä niistä haluaisitte nähdä, niin jos mä tekisin tästä 15 jonkun auttaa videoita. Mehän siirrytään sitten 19 sen, kunhan se ilmestyy. Tuohonkin vielä nyt kuitenkin 4 kuukautta tähän allekin. Ihan 4 kuukautta. Hetki se aika niin. Ja paljon se on tullut niin kuin 08 ja 09. Eteenpäin tää peli. Paljon ovat kehittäneetkin. Missä ollaan kehittäneet. Sehän nyt uudella grafiikkamoottorilla 19 niinkin. Saapa nähdä mitään kaikkia uutta siitäkin löytyy. Jonteerihän siihen nyt tulee, sen ei minua paljon liikauta, mutta onhan se niin omalla tavallaan mukavampi saada laajempaa koneen valikoimaa. Klassia ei vieläkään tulla näkemään, mutta ehkä sitten seuraavassa. Kuitenkin nyt ei joku tullut, että Klassi on Katleen Cropsilla, että ei se pysty saamaan sitä väärin, koska Klassi voi myyä lisenssinsä vaikka kuinka monelle. Haluaa. Myyhän Jonterikin nyt lisenssinsä farming-simulaattorille, eli Gigantsille, vaikka Jonter on tehnyt omaankin maataloussimulaattorinsa. Että sillä ei ole merkitystä. Katleen Cropsissa Teutsparki, ja Teutspari on ollut kuitenkin 8 vuotta jo Farming Simulatorin lisenssöilläkin. 2011 asti, joka ilmestyi 2010. Niin että sinne. Se Katleen Cropsi ei ole niinku mitenkään rajoittava farming-simulaattoria ajatellen. Meillä saatiin tähän paalauksenkin käytettyä hyvin 20 minuuttia. Jotenkin vähän ehkä aliarvioin töiden kestot, mutta saapa teille vähän katseltavaa. Tähän peli kyllä tuo muistoja mieleen. Mä vähän pelenkä, että ei ihan saada sitä liittapaalia tästä. Pitäis yksi saada, tuleeko semmoista kolmesta tarpeesta. Josta niistä justiin sattuisi.
tasan kolmasosa tuli yhdestä karkeasta. Koska se justiinsa sitten tulisi. Yes. 12. Se lopettaa kärjessä. Siinä on gräs A plus laatua. 165 euroa. Kaipa ne kaikki on melko tasalaatuisia. Joo. Mä en tiedä mikä tuo humidity. En tiedä. Se on 70 plus. Mutta se on hyvä. Mutta joo, eiköhän siinä ottais tarpeeksi kateltavaa teille vähäksi aikaa, niin me itse lopettaa tähän. Ja niin tota, eipä siinä. Mutta joo, tämmöstä nyt ja tuli jonkun verran asiakin selville, tuli mun tilahommia selville, kanavaa hommia selville, pelishommia selville, mutta joo. Meikäläinen koittaa vielä kahtella tuossa muutaman jutun läpi ja eipä sen verran, siitä sen enempää. Kiitti taas teille kun katsoitte. Muistahan tilata ja tykätä, jos et ole vielä tehnyt sitä. Ja no totta kai eihän se pakko ole, mutta joka tapauksessa. Elikkäs, meikäläinen Atuska. Kiitti kun katsoit. Seuraavan kertaa. Se on moro!